ollaan matkalla tonne noin Guardamariin kirppismarkkinoille. Se on toi El Fogon Mercadillo. Sillä oli joku ihan oma ehdotuksensa siihen nimeen, mutta emme mainitse sitä. Tulee taas bliippauksia taas päivityksiä. Joo, mutta tosissaan kyseessä on siis nämä isot kirppismarkkinat. Ja viehätys niissä on se, että siellä voi ihan tosissaan niin kuin löytyä ihan mitä vaan. Ja eilen eli lauantaisin on sitten aina ne toiset kirppismarkkinat tossa noin vielä lähempänä meitä. No ei näihinkään nyt on 3-4 kilometriä ajetaan tähän näin. Niin mutta sitten toiset on niinku tässä noin vielä lähempänä. Niin eilen just juteltiin siitä niin, että kummasta tykätään enempi. Ja Anssi, sä olit sitä mieltä, että ne lauantain omat on vielä kivemmat, niinkö? Kyllä. Mistä se johtuu? No, en mä tiedä. Ne on ehkä vielä semmoset vielä enempi vielä sellaiset autenttiset niinkö? Niin, sellaiset kuppasemmat. Niin, kuppasemmat, joo, se on totta. Niin, ne on vähän niinku rähjäsemmät. Nää minne nyt mennään, niin nää on niinku vähän siistimmät, niin sanotusti. Mutta tosissaan kaikki on niinku kirppiskamaa käytettyä, mutta sitten siellä löytyy on sieltä tietysti jotain myyjiä kanssa, jolla on niinku jotain pientä uutta siinä niin saattaa olla, mutta periaatteessa niinku vaan käytetyn tavaran. Ja sit siellä on tietysti hedelmä- ja vihannespuoli on myös. Ja sitten se munkaajon, niin siellä on enempi sit sellaista, että siellä on enempi niinku niitä alueita, että missä tavallaan ihmiset on niinku suoraan peräkontista niinku myy sitä tavaraa, tai sitten on heittänyt vaan kaikki niinku kamat siihen maahan ja sitten siellä kierrellään. Mut sieltä saa ihan hyvää kebappia. Niin saa, joo. Siellä on se uusi sellainen kebab-rekka. Sellainen perheyritys tuli siihen niin sellaisen rekan kanssa ja ne tekee, niillä on niinku kanakebappia ja sitten on ihan niinku kebappia. Niin hyvät kebut ja tosi edulliset. Me ollaan pari kertaa ollaan niitä maistettu. Tarttu Ellakin, kun oli täällä näin, niin vietiin ne kepulle. Mutta joo, nyt lähdetään vähän katselemaan, että mikä tää on tää kirppismarkkinavillitys ja minkä takia me jaksetaan siellä käydä niin paljon. Yes. Ciao. Noniin. Nyt löydettiin parkkipaikkaa. Tuolla näkyy toi linnoitus. Ja tuolla linnoituksen luona, niin siellä on Edvinin koulu. Let's go. Riipaja. Häh? Riippuliipaja. Niitä on 2. Kato tuolla ylempäänkin. Mikä toi nimeltään? Mikä sä sanoit? Riippuliitäjä. Näet? Niin on. Kuuluu moottorin ääni. Niin. Ai niin sä näit vaan ton, sä et nähnyt tota. Okei. Joo. Ja tuolla vuoren päällä, niin siellä on toi jalkapallokenttä. Paljon autoja, mutta tosi hiljasta, hei. Eikö se oo? Nyt näkyy taas linnoitus. Onpas taas tänään tosi sumusta. Eilenkin oli. Siellä näkyy kirkko kans ja Niin, nostettiin noita. Mä näyttää ihan hyviltä noita kyllä. niin. Tai mandariinit.
hedelmäkoju ja sit me äsken jo tehtiin ensimmäiset tinkaukset. Löydettiin sellainen kiva kaktuspatsas, mutta hinta ei ollut kohdillaan, niin se ei lähte meidän mukaan. Ei me tarvita muuta. Onko sulla sen kolikon? On. $2.85, sí. Tres aquí. Gracias. Maybe you like it. The other way say yes. Why is that both? You Zrobimy tak, co przy tych ciuchach. Kato, tuolla se on. Aika kun hän ajan päälle. Joo. Mitä? Kassit on täynnä niin. Banaania ja mandariinia ja pari kivaa peliä löydettiin ja sitten kurkkua ja mitäs muuta. Joo, oliko 20 reissu? Sitä luokkaa. Joo.
Ei paha. Noni, nyt on markkinat käyty. Laskettiin tässä pikaisesti, että sellainen 20 reissu oli toi. Mitä me nyt sit ostettiin? Muutama kilo mandariinia, panskuja, kurkkuja sekä sitten pari peliä löydettiin. Ja sitten niin, Anssi löysi pari sellaista kivaa vintage-tarjotinta sekä mä löysin kotiin sellaisen, onko se sitten nimeltään sellainen canopy, semmonen verhojuttu. Mä näytän sitten teille, että mitä mä tarkoitan. Mutta joo, sellaiset oli ne